Moikkelis moi! Se olis taas torstai. Ja tarinoita tolpalta tällä kertaa tarinoidaan siitä, että ollaan uutta videomateriaalia taas kuvattu. Nyt käytiin Suomessa Toijalasta, Toijalasta hakemassa 4 Setrikkiä. Tulee varmaan taas kanavalle aika paljon Setrik-painotteista videomateriaalia muutenkin, jos saadaan tosta nyt hakureissuista klippiä tai video aikaiseksi. Nyt saatiin aika paljon kaiken näköistä kivaa kuvatuksi, vaikka ei ollut pitkä matka, mutta oli semmonen hyvä fiilis, kun sunnuntaipäivän käytiin ajelemassa vähän. Ja. Niin. Siitä Nyt on jo siirtynyt Hollannin reissun materiaalit tietokoneelle ja jääkö ne joku jaksais naulata nippuun ja muihin asioihin, että jos joku haluaa taksin kuljettajaksi, jos sinä siellä haluat taksin kuljettajaksi, www.ajuriliike.fi ja pistät työpaikkahakemusta sieltä. Etsitään Turkuun taksinkuljettajia. Kyllä tää tästä taas nousee. Eipä tänä torstaina tän kummempaa. Katsotaan, jos saadaan kerätyksi lisää puheenajat ensi viikolla. Ja Setrikit tullaan kaikki kunnostamaan. Tai 3-4 Setrikistä tullaan kunnostamaan, se yksi varmaan jää semmoiseksi varaosapeliksi, mutta 3 tullaan kunnostamaan. 2 niistä myydään. 1 jää todennäköisesti itsellä. Katsotaan.